Okei, ja tämä on Adventure Games, Colorhammerin servulla. Chesti! Kaikki mulle! Okei, katsotaas miten tästä päästään karkuun. Idea on jo juosta maailman laidalle, toivottavasti löytää jotain hyödyllistä. Kato sieniä. Niitähän sai rikkoa muistaakseni. Pakko löytää jonkin sellaista aarearkkusaateria. ADHD. Onks kukaan mun perässä? En näe. Kato se rahonjolin. Se on varmaan hyvä paikka piiloutua. Pitäis kiivettyä tuon yli, että pääsen sinne. Nälkäpelistä puheen ollen. Liian nälkäinen. Tiedätkö sen kohta mitään? Rautapanssari. Yes! Ahaa, problem haters. Okei, toivottavasti täältä läheltä löytyy jotain luonnottavasti parempaa. Ainakin musiikki on mukava rentoa. Vittu, mä en tehnyt perkele mitään. Näekö mä ketään siellä? En. Kusinen homma. Meneekö audio muuta? Pitäis mennä. Pitäis mennä aina. Menee, hyvä. Vau. Okei, tässä on suuri lasi. Mistäkään mä saattaisin löytämään jotain. Uskalla kyllä mä hypätä täältä pois. En uskalla hypätä. Sieltä on mennyt. En mä saa tän kivimiekana. Mun rintapanssi on kuitenkin musta pikkasen. Vaikeasti tapettavan. Se ei tarkoita sitä, että mä en vois kuolla kuitenkaan. Au. Pitäisikö kysyä, että ketkä on vielä pelissä mukana? Joku se tietää, että mun kopin tulee. Kvanttuleissa on niin mielenkiintoista, saattaa olla tuon käsi, missä äsken oltiin. Tai sitten, että todennäköisesti löytää sitä jossain välissä. Hammeri ja kolsukko pelin ulkopuolella. Ja Antoni näköjään. Kolsukko.
kädessä, eli tarvitsen selitystä vaan telan kukaan. Todella toivon, että tänne on piilotettu jotain muuta, me saadaan rakentaa ihan saatavasti. Moi pojat! Mulla tulee tuolla olemaan todellinen helvetin hyvä joulupäivä yrittää saada audiobalanssit oikein tähän videolle. Mistä äsken huomasin, että mun mikki oli kaukana mun suusta, eli kun pitää ehkä audiobalanssia vetää siihen kohtaan huomattavasti enemmän. Jumalauta! No katsotaanko selviää. Linna. Kukas tuo? Saattaa olla. Nähdystetään hitaasti. Koska mä en todellakaan tiedä, että kenellä on jousi. Okei. Todella toivon, että täällä on jotain. Tuo lammas. No ihan se, mitä mä toivon. Tai mä pääsin tuonne myös tältä puolelta. Tältä. Tästä pääsee. Mulla ei ole mitään. Taisi tulla portata jonkun muun sitten hullaamaan. Kyllä hyvä minulle. Ei ainakaan tuu häiritsemään minua jatkuvasti. Ahaa, sillan alta löytyy aina yleensä jotain. Sillan alta ei löytynytkään mitään. Paska. Vet, onko sillan alla mitään lisää? Okei, pitäisikö mun alkaa lähtemään hyökkäyksiin? Hiege. Paloi laavassa. Mikä hiege on poissa pelistä. Vitun ansat. Pyrki palos. Hyvin. Tuolla ilmeisesti, kun siellä on se valoisaa. Katos mokoma. Olin oikeassa.
Maakin on näköjään jotain pahaa tapahtunut. Tän mennään katsomaan, mitä siellä on. Löysin linnan, koska saattaa olla tuo. Minusta tuntuu, että joku saattaa kamppia siellä. Ei, se oli kallilla, se oli vaan kallio se. Ainakin taitaa olla jonkin sellaista polttava yllätys, niin muuten olikin. Pitäisikö mennä takaisin spawniin katsomaan? Olisiko siellä ketään? Saattaa olla. Ehkä ei. Mä en epäinyt, kun on sen verran laaja kartta, suuri osa ajasta menee kuitenkin muiden etsimisessä. Kello on jo nyt 11:30. Pitää käy koiraa, mä pystyn käyttämään sitten vielä ulkona. Likalla on tulukset, lautoja, työpöytä. No, se on yksi tappo minulle, virallisesti ainakin. Toista metsäpalo ei muuten leviä tuosta. Ei oo se lepiä, perkele. Jo vittu, kato. Talo. Minusta tuntuu, että siellä on saattanut käydä joku. Minusta tuntuu, että toi on aika trolli ansa näköjään. Saattaa olla, että ei. Eikö se ole? Kivilaatta se, mitä täällä pitää ihan oikeesti seisoo. Tarkoittaa sitä, että mä en taida todennäköisesti edes päästä siihen. Tää on pikkasen valoisaa.
yrittää ehkä vähän rikkoa pelin sääntöjä tässä. Ei. Nyt se on ylhäällä. Nuolia. Mä heitin sen yhden ton... Taas tuo puu. Mä olisin arvannut, että noin olisi tapahtunut jossain välissä. Toivottavasti niin tästä pääsee ulos. Tämä on vaan mikään trolliansa. Tästä trolli pääsikin ulos. Hyvä. Haluaisin tietää, mitä siinä yhdessä chestissä on, että mennään suuresta. Ja likka näköjään poltti päreensä rage-quittasia. Pois. Annan, kun me vois syödä sieniä. No, sit mä tipuin pelistä pois. Pui maahan. Aika yksinkertaisesta putslesta, mutta mikäs minä olen tuomitsemaan Raipendoa? Topautetaan nyt striimi, että mä näen mitä lopuksi tapahtuu. Mä menen ihan muuten vaan katselemaan mitä ihmeellistä sattuisi tapahtumaan. Okay. Kaksi pelaajaa enää hengissä. Good game. Soittaisiko hammerilla? Tai hetkinen. Vai mutettaa se siksi aikaa. Voisi olla tässä typessä. Kerro meille mikä fiilikset. Mikä meni pieleen? 3 minuuttia kontaktipyyntöä. Pelissä niin pitää. Hä? Noin. Noin, lopultakin. Okei, eli kysymys siitä, että millaiset tunteet on nyt? Näin. Varmaan se, että mä kusin varmaan yhteen... ilmiselvimmistä ansoista ei oikein auta asiaa yhtään. Mihin sä kusit oikein? Tuossa on, mä en nyt tarkalleen muista, että missä kohtaa se on. Siellä on yksi talo, mistä sitten löytyy pien käytävä, mistä sitten löytyy yksi aarrearkku, ja sitten näet käytävä jatkuu eteenpäin. Siinä oli siinä yhdessä blind spotissa, mikä on justiinsa siinä edessä olevan yhden laatikon tiputuksen alla, niin painella, että niistä mä astuin siihen ja tipuin alas. Mä tein sen kahdesti. Ensimmäisellä kerralla mä en oppinut sitä saatana. Sitä? Se on mahdollista. On mahdollista kusta samaan ansaan kahdesti. Minä teen sitä jatkuvasti. Ai, Koltsu meinas voittaa peli, kun Raipendo sai melkein sydänkohtauksen. Aha. No, oliks Ines mun ainoa tappori? Tästä taisi olla, muistaakseni. Mä en kyllä pidä frageja ylhäällä, mutta... Mä pidin. Tää joku... Tota noin... No niin. Joku... modi pistää päälle, mikä monitoroi frackien määrän sun muuta. Ja sitten kill assistit sun muut ja
mikä on moraali ihmisillä. Mm. Ja sitten näkyy tota noin niitten allianssi, onko ne hyviä, pahoja vai neutraaleita. Ois ihan hyvä. Vitun monimutkaista. Todella monimutkaista. Se likka muuten taisi ehkä vähän huijata. Mä löysin puisen työpöydän ja muutamia työkaluja sieltä. Niin... Teleporttasin, niin se oli kaivautunut maan sisälle. Ite meni helppoon ansa. Meni se laava ansa. Joo, se on keskellä järviä hiekkaa, jossa on vipu, niin pakko sitä mennä vetämään. Ei voi arvata, että se on ansa. Missä välissä sitä ei voi arvata, että se on ansa? Jossa oli semmoinen ovi, jossa oli 9 nappia, siinä joku äänistä kattoi semmoinen kooli. Että en tiedä, se olisi toiminut. Siitä olisi auennut joku ovi, se olisi ollut varmasti ihan vitu eipi. Niin olisi varmaan ollut. Mitä mä sanoin, tai mitä pitää sanoa vielä tästä modista, että tuossa keskellä on kuulemma parhaat lootit. Että siinä alussa. Keskellä? Niin, siinä, ne 4 chestiä, niin siinä on musta parhaimmat itemit. Eli... Mutta nyt mä opin, että mä en mene sinne chesteille niin ahneesti, kun tuli heti turpaa. No mä eihin napata yhdestä vaan mitä kivimiekajia... kultasen omenan... Mä hakkasin sillä sen... Nahkapuvun ja sitten lähdin juoksemaan. Sitten se oli periaatteessa. Mulla oli varmaan joku, noin 10 itemiä muotin, niin... Ei, no, kävit liian ahneeksi, Täällä ole mitään, Nothing to see here, move on. Okei. Okei. Eli säädän teitä pian, mä haluun... Jossain tämän... ihmeestä se ei täyttänyt oikein uskomaan sinua. Onks toi Mekusta-naama? Oliks siinä äsken Mekusta-naama tossa SQP-kontaktissa? Oli kai. Yeah. Jollain oli. Yeah. Oh, siinä. Opella. Tai opella. Mutta Colt on saanut kyllä aika hyvät, no, sillä on Iron Armorit. Se on kyllä aika... Se on OP. Colt yritti backspattaamaan yhdessä vaiheessa sen jälkeen, mä niin ansain, kun mä joksin karmaa. Juu, Ines taisi muuten yrittää polttaa mua kuoliaaksi. Jep, tuli sun selkä yritti polttaa. Oh, Colt hyppäs alas. Yritti ninjata, mut... Näin Koltsu! Se justiinsa käännyi ympäri, kun kuuli, et jossain kuulu puhu. Mitä? Koltsu on ajattelut koppiin. Oh. Mä luulin, et sä rakastat mua. Just toisessa striimissä osaa. Ei oikein tainnut arvostaa sitä. Ei. Tää on aika siisti. Olisit hypännyt veteen. Millä tavalla se munkin olisi osunut siis? Jos se on sen yhden tornin kohdalla. Mä oon niin... Tripedo went in flames, mutta... Mäpä tajan mennä yrittää... Mentäisikö yrittää kattomaan... Mä tajan mennä yrittää itsemurhaa. No kiva! No ei nyt varmaan itsemurhaa. Pitäisikö mennä kattomaan, että mitä muut... Miten nyt... Miten Jege... Oliks se nyt ainoa, mikä jäi... Selviytymään? No, mitä sanoit? Kukas se nyt jäikään? Oliks se Raibe vai... Koltsu? Koltsu taisi olla se, joka jäi nyt selviytymään tässä kohtaa. Ketä ei, muut on? Vielä on Koltsu ja Raibe, ne molemmat hengissä. Koltsu ja Raibe on siellä. Okei. Okay. Mä lisäilen nyt noin whitelist. Joku antoi niin tutkii vaan seuraavan matkia varten tätä mappia. Tätä saisi tutkia sillä jatkuuta. No niin. Ei ehkä reilua. Ei ehkä reilua, ei. No Iineksen toiminta oli sitä vähemmän reilua. Pelaajatytöt pelaavat likaisesti, kun ovat häviöllä. Mikä mun hiuksia vaivaa? Onks ne leikattu? No joo, kyllä ne taitaa olla leikattu, jos ne on lyhyemmät. Ja oikeesti, näyttää niin samalta kuin Atrinexin töyhtösaamarissa. Eikä näytä! Näyttää tarpeeksi samalta ainakin, mut vaan blondilta. Oliko Atrinex, sä näytät multa? Tää sun tukka näyttää. Pitää vetää uusi purnokehys, saateli. Joo, sinua pitslapattiin taas. Vittu, äkähänen nainen. No? Fili Onderi... Koltsu voitti. Voittiko? Voitti. Ai. Onnea Koltsu, jää! Yeah, onneksi olkoon. Voittiko se vai kusettaaks joku? Ei, kun Raimed sanoi, että
Raibento yritti uida laavassa. Okei. Okay. Se selittää. Pistetäänkö uusi peli? Joo, mä pistän vielä vaikutusille vähän ihmeisiä. Joo, otetaan se porukka. Okei, mä sitten... otetaanko nyt salaliitot? Tai siis liittoteoriat? Mutta ei oo kenen tuota näitä. No ehkä mun täytyy olla näitä. Mä söin sit sen kakun, mikä oli tossa tarjolla, joten... Okei. Restart the server. Ja sit tällä hetkellä mä katkaisen tän tallennuksen ja yritän pistää uuden, että se on eri matsi saatu. Joo, okay. Me tarvitaan vielä... Okei, okay, nyt pistetään skype pois. Jep.